Weball on tämän todella nopeasti kasvava internet-alan yritys ja meillä on pääpainona mobiilitoimivuus ja kaikki uudet palvelut, mitä multimedia nettisivulta vaatii. Ei. No ei, siis oikeastaan ei, että se on ollut yllättävän helppoa. Että mehän ollaan tradenomeja, että meillähän on noita kursseja, siis ihan niin kuin yrityksen taloushallinto ja ihan tämmöisiä perustavanlaatuisia kursseja käyty siitä asiasta, niin varsinkin jos sieltä niin repii sitä tietoa, niin sehän on todella luonnollinen itse asiassa ollut tämä yrityksen perustaminen tässä VAMKin yhteydessä. Kyllä se työharjoittelu oli itse asiassa niin todella iso osa sitä, että mihinkä suuntaan lähdettiin niin tekemään tota. Ja se oli hyvä semmoinen kickstarteri myös tuohon, että nähtiin mitä kaikkia haasteita se voi tuoda. Mä itse olen niin tietohallintopuolelle suuntautunut, eli just enemmän näitä ohjelmistoja ja semmoista. Mulla on toi digitaaliset yrityspalvelut on sen suuntautumisen nimi, että se on ajateltu vähän enemmän tämmöiseksi graafiseksi ehkä. Tietojen käsittely opiskelu on aika helppoa mun mielestä, ainakin sillä, että kun on harrastuspohjaa tietysti ollut niin kuin koko elämä oikeastaan tietokoneisiin liittyen ja näin, mutta että niin kuin, kyllä mä itse ainakin koen helpoksi tämän linjan ja mielenkiintoiseksi. Että niin, no se on just sen takia helppoa, kun se on kaikilla ollut meillä niin kuin harrastuneisuuden kautta muutenkin, että sen takia. No sitten tietysti bonuksena, kun meillä on ollut niin hyvä jengi tässä, että senkin takia on ollut kyllä tosi mahtavaa olla täällä. Aihe kiinnostaa, tietokoneiden kanssa säätäminen, niin oli siitä aika luonnollinen valinta minulle. No joo, mä tosiaan muutin Muoniosta tänne Vaasaan. Olin vuoden täällä ennen kuin aloitin ammattikorkeakoulun ja tuntui vaan ehkä semmoiselta oikealta vaihtoehdolta. Tosi sympaattinen, mukava. Aika paljon palveluita pienessä kaupungissa loppujen lopuksi. No ne on hyvin keskittyneet, ei tarvitse lähteä mihinkään kauas. Se on ehdottomasti Vaasan parhaimpia puolia. Jokainen tietää, joka on tuolla isommissa kaupungeissa ollut, että täällä pääsee pyörällä joka paikkaan. Se on oikeasti aika iso juttu, se on yllättävän iso juttu. Tää Vamokki järjestää kaikennäköistä pikkukivaa tuolla kaikille. Warm yourself.